Mulla on kohta menossa paikkaan, jonka sä oot valinnut sulle merkitykselliseksi tästä kaupungista. Kerro vähän perusteluja, että miksi se on sulle tärkeä paikka. Siellä me ollaan tultu viettämään aika paljon aikaa reenipäivinä ja välipäivinä. Että kun siellä näkee paljon kavereita ja ei olla sillä keksitty oikein mitään muuta tekemistä. Sut napattiin KV:sta HPK:hon. Kuinka suuri asia se oli sulle Suuran kannalta? Se oli varmaan aika iso, että rupesin miettimään, että kun varmaan sitten ehkä joukkoja hajoo siellä, että ruvetaan lähteä jo Ilvekseen ja Tapparaan ja ehkä HPK:hon, niin koin, että HPK olisi vähän niin kuin se olisi se mun seura ja sitä on kumminkin sillä aina kannattanut. Niin sitten päätin tulla tänne ja osoittanut ihan hyväksi valinnaksi. Jos sä vertaat Jere Innalaa KV-aikana versus sitten vaikka nyt, niin mitä sussa on tapahtunut? Miten ne eroaa toisistaan? No aika paljonkin, että ei silloin ei oltu ihan niin urheilullisia, että tuossa varmaan B-junnu ikäisenä sitten, niin siinä kohtaa rupesi vähän semmoisetkin hommat kiinnostaa, että vähän urheilullisempi ja nyt ollaan ihan ok tiellä. Että. No me lähestytään kohta Toria. Mitä muistoja se sussa nyt herättää? Ei siitä nyt hirveän kauan ole, kun te olette siellä päässeet juhliin. Ei ole, että aika hienoja muistojahan se herättää, että oli kyllä todella ikimuistoinen kokemus, että Tori on ihan täynnä ja itse seisoo siellä lavalla ja joskus 2006 niin olin itse myös siellä katsomassa, kun muut oli siellä juhlimassa, kun tuli eka mestaruus, että nyt se oli kyllä aika hieno kokea sitten itsekin semmoinen. Nuorten pitäis astua esiin, laittaa vastus kehiin, stand up missä ikinä sit taas tekin. Täällä me ollaan, Jere, mikäs paikka tää on? Tää on Goodmanin Mondo ja täällä me tullaan viettää aika paljon aikaa. Me käydään kahvilla täällä ja vietetään sitten muuten vaan aikaa ja nähdään kavereita, niin tää on se mun mielestä. Hämeenlinnan poika haaveilee, että pääsis pelaamaan NHL:ssä ja joskus jollain aikajänteellä, että se on niinku ollut aina unelma ja se haluaisi toteuttaa.